Tehdään tästäkin pieni pätkä. Mä pelastin tuot kaveri mökkirakennukselta niin tommosen moottori. Mitään niinku notuleit ei näytös kopas eikä muutakaan. En tiedä yhtään mikä merkki on. Mut siinä on Tomoksen kone ja meidän Jugoslavia näytti oleva tuolla tyyppikilves. Katsotaan, mä kerkesin siitä tuo bensapumpu irrottamaan ja se kaasari. Komea 20 millinen pingi. Mutta jos vaan niinku Tomoksen kone on ja vanhat merkit paikkas pitää, niin tuo pitäisi vielä lähteä käyntiin. Soliferi lähti yli 10 vuoden tauon jälkeen Laakista, niin eiköhän tostakin jotain saa irti. Tää on sisältä ihan suhteellisen siistin näköinen. Motti, siinä tuo kaasutussysteemi on jotenkin mennyt vähän keturalle, että siihen on tommonen ylimääräinen vipu tehty, mikä on toiminut sit vähän niinku kaasuvipona, että siinä on kyllä ihan niinku kahvas kaasu ollut, mut en sit tiiä. Koitetaan vähän putsailla sitä ja sit jossain vaiheessa lyödään bensiiniä koneeseen ja katsotaan kuin käy. Tuo olisi ihan hauska, kun sais toimimaan tuo vielä. Hevosvoimista en tiedä yhtään mitään, mutta ei siinä varmaan montaa ole. Olisiko pari kolme heppaneet. Saapi nähdä mitä tulee. Moottorista tosiaan selvisi sen verran, että se on 4 heppanet tommosia. Olikohan se nyt jugoslavialainen kone. Sama moottori mikä on meikäläisen Soliferissakin, niin, tai saman merkin moottori. 20 millinen pingi näytti olevan tossa, että täytyy varmaan laittaa omaa mopoonsa. Hauska peli. Nyt on testattu, että moottori lähtee käymään. Yllättävän helposti lähti käymään. Ei sitä ihan hirveästi tarvinnut nykiä, kun sai ensin kaasariin vaan bensat. Mutta nyt tää on muuten aika lailla sit purettu kappaleiksi. Tää paljastui vähän pikkuvaurioita. Tää kulmavaihteen vai mikä lienee. Ratas on aika lailla kulahtanut, koska täältä on puuttunut yksi laakeri. Täytyy käydä laakerikaupasta katsomassa, jos siihen saisi. Eli tossa kohtaa pitäisi olla yksi laakeri ja se uupui sieltä vallaan ja tämä laakeri on sitten niinku tosta kohtaa. Nää tulee tuolta moottorilta ja tuo siellä sitten 90 asteen kulmassa, mihin tulee potkuri kiinni. Laakeri, mitä tossa nyt jäljellä, niin ne on aika lailla huonolla hapella, mutta tosiaan näytti olevan ihan semmosia standardimittoisia, että saattaisi löytyä helpostikin ihan hyllytavarana. Sitten vielä kun saatais nuo kaikki osat sopimaan sen sellai suht kivuttomasti paikalleen, niin olisi kova sana. Niin saatais joskus vielä härveli kasaakin. No monta projektia, mitä tässä nyt on päällekkäin taas. Osia puuttuu ja tommoista, ne ei oikein saa tehtyä mitään. Ja kun nämä pyhät tästä menee ohitte, niin jospa sitten sais jotain aikaiseksi. Tosiaan laakerikauppaa ja sit koitetaan saada kasaa koko härveli. En ole lainkaan sata varma, että muistanko missä järjestyksessä kaikki osat on ollut, mutta jospa ne siinä saatais kotelo sisään jotenkin tungettua.